mä soitan Umon kanssa Umon solistina, mikä on mahtavaa, ja tota, on tulossa konsertti, jossa soitetaan sekä mun kappaleita että sitten muutakin ohjelmistoa. Oli hauska verrata, kun oli kaksi ulkoilmakonserttia, että oli se tota, Rosellan se hieno iso ulkoilmakonsertti ja sitten taas tämä erittäin mahtava kotoisa jatsespa oli myös sitten viime kesänä, että oli nämä kaksi konserttia, mitä tällä ohjelmistolla on ollut. Pikkubändikeikasta, niin on tietysti se, että tuota, kestollisesti oma osuus on luonnollisestikin, kun on enemmän soittajia, niin oma osuus on tavallaan pienempi, mikä tarkoittaa sitä, että pitää olla vielä keskittyneempi ja pitää saada itsensä niin semmoiseen fokusoituneeseen tilaan silleen tosi nopeasti. Ehkä muoto on se niin kuin musiikillisesti se, mikä on se niin kuin erilaisin siinä. Rakenteet ja muut on, niin kuin, pitää olla sille enemmän ennalta sovittua.